Se on minuutti ja mennään. Neljäkymmentäviisi sekuntia. Kolmekymmentä. Viisitoista. Lähtö 12. Pohjan tähti lämminveristen suurmestaruus ajoryhmä jo lämminverisille 2100 metriä. Troikka. Toto 75 ja Toto 4. Päivän duo päätökset. Lähtö käsiohjelman mukainen ja lähtöauto on liikkeellä. Vettä vihmoo, tuuli tuivertaa, mutta panokset ovat kovat. Auton taakse D'Angelo, American Hero, Lecross Bill, Tito, Efront the Photo, Hot Shot Luca, Willow Bride, Always Ready, takarviin Global Withdrawal, Majestic Man, Nose Best, Star Mosino, 100 metriä starttiin. Lähtö hyväksytään. Tulinen on alkukiihdytys. Sisällä on yksi D'Angelo. Sen ohittaa kaksi American Hero. Sitten tulee kolme Lecross Bill toiselle. Tämän taakse numero 4 Tito. Kolmanteen ulos 10 Majestic Man. Sisällä on kolmantena tällä hetkellä 9 Global Withdrawal, kun mennään takasuoralle. Kärjessä kaksi American Hero. Tuntumassa on toisella kolme Lecross Bill. Johtavan takana ravaa yksi D'Angelo. Sisällä kolmantena 9 Global Withdrawal. Neljäntenä 11 Nose Best. Toista rattaa toisena on 4 Tito, kun 500 metriä mennään kilometriaikaan 11,0. Kolmannessa ulkona 10 Majestic Man. Neljännessä ulkona sen takana 5 Efront Photo. Tämän takana puolestaan parjunossa 6 Hot Shot Luca, jota seuraa 7 Willow Pride. Sisällä neljäntenä ravaavan Nose Bestin perässä on 12 Star Mosino. Ja porukan päättää 8 Always Ready Pekka Korpi ja American Hero kärkipaikalla pohjan tähti lämminveristen suurmestaruus ajo, kun tullaan etusuoralle. Sen ulkopuolella on kolme Lecross Bill, toinen pari, yksi D'Angelo, 4 Tito ja 1000 metriä täyttyy. Kierroksen väliaika kirjataan lukemin 12,5. 9 Global Withdrawal, 10 Majestic Man kolmannessa parissa, 11 Nose Best, 5 Efront Photo neljännessä, viidennessä 12 Star Mosino, 6 Hot Shot Luca ja toista rataa seuraavina 7 Willow Bride, 8 Always Ready. Etukaaret mennään 800 metriä matkaa maaliin, 2 American Hero kärjessä, puolittaa rinnalla 3 Lecross Bill, johtavan takana 1 D'Angelo ja toisessa ulkona 4 Tito, sen takana on 10 Majestic Man, joka havittelee kirin kolmannelle, tekee sen myös ja väli 500 metriä tulee nyt täyteen ja se mennään lukemiin 12-0. Tasaista, reipasta on menty ja viimeinen 500 metriä käynnistyy, kärkipaikalla 2 American Hero, 3 Lecross Bill ulkopuolella, 10 Majestic Man tulee kolmatta rataa. Samoin kolmannella on 6 Hot Shot Luca. Loppukaarteesta 300 metriä kisaa jäljellä. 2 American Hero pyrkii torjumaan numero 3 Lecross Bill. 10 Majestic Man, 6 Hot Shot Luca, 5 Efront Photo ulkoradoilla ja loppusuora jäljellä. 2 American Hero Pekka Korpi, 3 Lecross Bill Antti Teivainen kärkiparina tällä hetkellä. 2 American Hero johtaa. Lecross Bill ulkoa tulee 6 Hot Shot Luca kamppailuun kakkosijasta. 2 American Hero Pekka Korpi. Viimeinen puolikas 14-0.